nimenomaan Lampi. Pelaa sinne eteenpäin, nyt on hyvä paikka VPS:llä, Morrissey ja pääsee tekopaikkaan, ei pääsekään vielä. Jonas Levänen, Levänen ompuu, mutta kyllä tuo aloitukselta näytti menee kuitenkin ohi maalista. Laatikaisen ja Laatikainen linjan takaa löytyy Jonas Levänen, Levänen keskitys. Steven Morrissey on menossa sinne tekopaikan, mutta Tomi Maarinen pääsee tähän väliin. Vanhas katsoi noin, kertaa tuolta pallo kaartuu. Tulee varallisesti, eikä siihen pääse. Juho Mäkelä. Mäkelä pelaa siinä Jukka Halmeelle ja Halmeen keskitys on mennä omiin siinä VPS-pelureista. Jurvaisen keskitys. Oi sinne ja nyt on paikka sinne, vieras maali! Pekka Sihvolaukko se on, joka iskee kauden neljännen maalin ja sieltä sinne Kingien bombien eteen tuottamaan. Näin nähdään tässä ottelussa avausmaali ja sen tekee vierasjoukkue IFK. Ja tämän toisen puoliajan aikana kyllä IFK on aktivoittanut peliään. Voin sanoa tietenkin ansaittu maali, kun mietitään näitä ottelutapahtumia. IFK on pyrkinyt hakemaan sitä johtomaan. Ja tämän kulmatilanteen jälkitilanteesta Pekka Sihvola tuikkaa Lapikasta väliin. Ja sinne se menee takahyläkulmaan. Otto Pekka Jurvaisen kulmapotku. Ja siitä Pekka Sihvola ja pistää pallon reppuun. Lennuntaisille pallon omalle joukkoon. Pelaa sen jamaikalaiskaverille Steven Morrissey. Morrissey keskitys nyt on